Lämpimästi tervetuloa Reijo Mäki. Kiitos, kiitos. Mä katselin tilastoja, sä olet Suomen vankiloissa. Suomen vankiloiden 3. luetuin kirjailija. Se on kyllä pieni pettymys. Kyllä siinä olisi halunnut kyllä niin vähintään hopealle päästä, mutta tämä oli pieni takaisku. Mutta ilmeisesti kuitenkin monet, jotka ei muuten lue esimerkiksi, niin lukee sun kirjaa. Ainakin siitä niin myyntimääristä päätellen yli 1 000 000 kappaletta Suomessa. Siis... Joo, no, tällä hetkellä ilmeisesti se summa on, painosten määrä on joku 1,5 miljoonaa, että about 1,5 miljoonaa. Jos sä saat euronkin jokaisesta, niin sä olet rikas mies. Niin, no nää nyt ei aina kaikesta ei saa ihan täyttä hintaa. Mistä sä uskot se johtuva, että vangitkin lukee sun dekkareita? Saattaa johtua myös siitä, että siellä on ainakin uskottavia rikoksia, koska tuskin ne mitään niin kuin ihan hölmöjä rikoksia jaksaisi lukea. No vangeillahan on tätä aikaa, mun käsittääkseni aika hyvin, että they are doing time, niin kuin ruotsalaiset sanoo. Että siellä tietysti dekkari poikineen varmaan uppoaa ja tässä on tietysti myös ollut havaittavissa aina tällaista harrastusta, että joskus sieltä tulee kirjeitä tänne mutkan kautta, Otavan kautta kotiosoitteeseen ja tällaisia kontaktikuvioita ja ne on sitten taas sellaisia hiukan arveluttavia. Tietysti ihmisille haluaa olla niin ystävällinen ja kohtelias ja periaatteessa mä aina niin vastaan, jos joku mulle kirjoittaa ainakin jonkinlaisella lipulla tai lapulla, mutta että nämä on... Siellä joku henkilö saattaa ilmoittaa, että hän haluaa auttaa mua mun ammatissani, mutta se lähtee siitä, että Nightwishin uusi LP on syytä tulla viikon sisällä Saramäen vankilaan ja siitä sitten lähdetään. Ja jos se niin lähtee tähän kuvioon mukaan, niin siinä saattaa tulla ongelmia jossain vaiheessa. Hänkin pääsee joskus ulos, tai hänen kaverinsa voi tulla soittaa ovikelloa, että oli raaputettu tämä CD. Kolmijalkainen mies, menestynyt perheisä Martti Lundberg on tehnyt itsemurhaa ja vaimo pistää vareksen sinne jäljille. Minkä takia sä halusit seikkailla pornon maailmassa? Porno on sellaista, joka kiinnostaa kaikkia. Siis 95% ainakin miespuolista ihmistä on katsellut tai kuluttanut pornoa ja loput 3% on haisevia valehtelijoita. Seksi kiinnostaa tietysti kaikkia ja taas niin kun puhutaan seksiteollisuus ja tämän tyyppinen elinkeinoala, niin sehän on siellä yhteiskunnan harmaalla sektorilla, jossa liikkuu monenlaista toimijaa ja yrittäjää ja sinne rikoskirjan juonelle siis sellainen miljöö on aika hyvää kasvualustaa kyllä. Mutta käsittääkseni sehän on maailman parhaita bisneksiä, ihan laillisestikin. Niin... Joo, siis laillisesti. No, mä oon ymmärtänyt, että pornoteollisuuden liikevaihto ylittää jopa asekaupan ja huumekaupan tällä hetkellä. Ja se on kaikki kunnia sille, se antaa uskoa ihmiskunnan tulevaisuuteen.